VB-aivois työkalu äänen automaattiseen luomiseen nopeasti ja helposti. VB-aivoisella on erittäin luonnollinen ja mukaansa tempaava suomalainen tekstistä puheeksi naisääni. Tässä on nopea demomme. Hei kaikille, olen Charles. Olen kotoisin Suomesta, kauniista maasta, jossa on paljon järviä, metsiä ja ystävällisiä ihmisiä. Olen syntynyt ja kasvanut Helsingissä, Suomen pääkaupungissa. Olen tekniikan ja tieteen harrastaja. Rakastan oppia uusimmista keksinnöistä ja kuinka ne voivat vaikuttaa elämäämme. Olen myös ihminen, joka tykkää tutkia ja kokea uusia asioita. Olen iloinen voidessani tavata täällä kaikki. Jutellaan ja jaetaan mielenkiintoisia asioita yhdessä. Voit luoda äänen videoillesi yli 50 kielellä ja 200 äänellä käymällä osoitteessa vb.vn tänään.